Heipä hei! Vuosi on siitä, kun mä oon ensimmäisen S-videon tehnyt suunnilleen. Ja nyt tätä jaksoa voidaan pitää niin sanotusti kauan lopetusjaksona, sillä S jää tauolle ja mukaan astuu golfin laitto. Mutta ennen kuin me lähdetään tuota golfia laittamaan, niin tehdään vielä viimeinen silaus tähän S:ään ennen kun se pääsee talvikäyttöön. Eli tarkoituksena oli pessä penkit tästä autosta ja asentaa tuo moottorilämmittimen johto jotenkin hienosti tuonne, että sitä pääsee käyttämään sitä moottorilämmitintä tässä. Mulla olisi sisätilan lämmittimen johtokin, mutta en tiedä, että tuunko me laittamaan sitä, koska se voi olla sen verran työläs operaatio laittaa tuonne autoon, ja että voi olla, että se jäpi pois. Toisaalta se on aika turhakin minun mielestä se sisätilan lämmitin. Mutta ei siinä. Lähdetään peseskelemään noita penkkejä ja katsotaan minkälaista niistä tulee ja mihinkä paikkaan me saadaan tuo lämmittimen johon pää laitettua. Laite, mikä meillä tässä apuna on noiden penkkien pesussa, löytyy siitä. Se on helvetin kallis imuri. Tai jos menet sanomaan näin tuon laitteen edustajalle, että se on helvetin kallis limuri, niin se karsii sulle kimppuun ja sanoo, että se ei ole pelkkä imuri, vaan se on jotakin muutakin. Mutta se on ProAquan laite ja se ei ole minun, se on lainassa. Sen mä tiedän, että tuolla ainakin penkit saapi puhtaaksi. Ja on ihan pätevän oloinen vekotin, tosin minun standardeilla erittäin kallis laite. Onhan siinä monen vuoden takkut ja muut, mutta silti. Itse en välttämättä tuomasta hankkisi. Mutta sitten mennään tähän, että kuinka kuinka likaiset nämä ovipahvit esimerkiksi on. Tästä nyt ehkä käypi ilmi hyvin se, että tämä on aika tumma tämä kangas. Ja se on mennyt tuommoiseksi niin sanotuksi peiken väriseksi jo tässä vaiheessa, vaikka nyt pitäisi olla aika vaalean harmaat. Ja täällä on tahroja ja muuta mahdollista. Nuo penkit on tosi likaiset, mutta katsotaan ne vaikka. Me nyt kokeilen tähän osaan, kuinka tuo lähtee tänä päivänä. Ja huomenna sitten päivällä kuvataan, kuinka likaiset nuo penkit on ja minkälaiset niistä sitten loppujen lopuksi tuli. No niin, se on nyt ensimmäisen kerran pesty ja enempää miestä ei varmaan pesekään, koska tässä käy nyt sama efekti, mikä käy tuon kattoverhoilun kanssa, eli se lähtee tämä kangas tuosta liimauksesta irti. Siinä on takana semmoinen samaa vaahtomuovisysteemiä, se on yhtä keltaista, minä tuonne jo kurkkasinkin ja tuolta se on revennyt irti, niin annetaanpa se nyt olla tässä vaiheessa ja mihin tätä tuu sen enempää pesemään. Pystyy vielä pesemään kertaalle, jos siihen jäi jotakin, mutta sekin tuli tosi paljon puhtaammaksi, mitä se oli. Nämä täytyy jossakin vaiheessa sitten kuitenkin käyttää pois irti, ja varmaan siinä vaiheessa on ehkä järkevämpää käyttää tämä kangas jopa pesukoneessa, eli tuolla pyykinpesukoneessa, niin sen saapii puhtaaksi varmasti, ja laittaa sitten uudestaan tuo vaahtomuovi tuonne taakse, ja sen jälkeen liimata kangas siihen päälle uudestaan. Mutta kyllä sitä nyt jo näkee, että ne tahrat ainakin lähti pois, tai ainakin toivottavasti lähti. Sitten mä ajattelin, että mä kokeilen tuon vänkärin penkin, koska mä joudun huomenna tällä ajamaan, niin mä viitti kuskin penkkiä tässä nyt pestä, koska se tulee niin märäksi, että siinä ei viitti enää sitten istua. Huomenna on pylly märkä, jos siihen istahtaa.
Sen väristä vettä sieltä tulee. Hankala kun tuossa vaahtoa nyt, mutta jokainen näkee, että aika paskasethan ne oli nuo penkit tietenkin päällisin puolinkin. Toki sitä on varmaan sitä paskaa siellä vaahtomuovissakin, mutta vastaavia laitteitahan noita on ilmeisesti muistaakseni kärssärillä taitaa olla kans tuommoinen, millä pystyy ruutaan vettä ja imemään samaan aikaan. Että ei tuo nyt mikään niin ihmeellinen laite ole nykypäivänä enää. Mutta semmoinen väristä vettä sitä tulee. Että kyllä nyt ainakin tuo vänkärin penkki tuli huomattavasti puhtaammaksi tältä puolelta. Mutta ei siinä. Täytyy huomenna jatkaa sitten noita muita penkkejä. No niin, seuraava päivä ja penkki on siellä kuivanut ja vähän on jäänyt pieniä semmosia likatahroja, mutta on se ainakin huomattavasti puhtaampi mitä se oli. Jos vertaa niin tähän kuskin penkkiin, niin kyllä se aika paskanen on. Mutta mitä me tässä nyt seuraavaksi suunnittelin tehdä, niin mitä ottaa tuon kattoverhoilun tuosta nyt pois, kun se sotkee noita penkkejä, kun tippuu vaahtomuoviliima paskaa tähän, niin se sotkee joka paikan. Ja sitten se on erittäin hankala saada pois. Nyt kun nuo penkit pessee, niin sitten tulee paskaa, niin ei ole kivaa. Mutta me otan pois tuon nyt seuraavaksi. Olipahan homma. Se oli täältä takapuolelta liimattu tuonne kattoon kiinni. Ja minä vähän epäilen, että pitää nyt lasikuilaa sitten tältä puolelta ehkä vähän vahvistaa. Täytyy katsoa sitten, kuinka se tuossa kärsi, kun sitä repii tuolta pois. Mutta se oli tuohon kattopeltiin liipattu tuollaisella, ja kuinka hyvin tästä näkee, mutta tuollaisella niin matolla tai mitä tuo nyt on. Tuosta liimamassaa se on. Tämä on tämmöstä jotain, en tiedä mitä, mutta liimaa siinä on. No niin, ja jos joku haluaa tietää, että miten otetaan tämä kattoverhoilu pois, niin täällä oli muistaakseni 4 ruuvia, mikä piti sitä listaa kiinni tossa. Sitten, jotta tuon C-pilarin muovin saa pois, niin pitää käyttää tämä pois. Ja tämä lähtee sillä, että tuossa on 1 ruuvi. Ja tuolla turvavyön takana, tuolla on 1 ruuvi, eli pitää ottaa tämä povata pois, se on niin kuin tossa kohdilla tuolla. Tämä selkänojan systeemi pois, että pääsee tavallaan käsiksi sinne. Sivupaneelissa tuolla on 1 ruuvi, tuolla on 1 ruuvi ja tässä oli 1 ruuvi. Eli niin tuossa kohdassa. Sitten se lähtee vaan nostamalla tuo sivupahvi pois. Tämä tulee alaskäsin pois ja tuossa on 2 ruuvia. Tossa ja tossa, mikä otetaan pois. Ja tämä sivupaneeli tulee vaan niinku tavallaan alaskäsin tästä, se on tuolla semmoisella klipsuilla kiinni. Ja sitten se vetää vaan tuosta tuonne käsin, lähtee pois. Sama homma on tämä A-pilarihomma, eli vetää vaan tuosta, tuolla on tapit tuossa ja tuossa. Eli näin, tiks, vetään ja vetään pois. Ja sittenpä se lähteekin oikeastaan tuo kattoverhoilu pois. Kaikista kovin homma oli tajuta tuo, että miten tuo lähtee tuolta irti. Nyt kun nuo penkit on tuossa irti, niin mie pesen tässä paikan päällä, eli tavallaan tässä nyt
on huomattavasti helpompaakin. Ja tästä nyt näkee, kuinka likainen tuo penkki on. Aivan hirveässä kunnossa. Ja kuskin penkki näyttää siltä. Mie en sitten tiedä, onko nuo niin likkaa, mutta ainakin vaikuttaa, että se on likkaa. Ja tuo nyt on jo periaatteessa vähän jo kuivanutkin tuo penkki, mutta mie ei sitä paskoin uudestaan, eli tuossa on likaa taharaa ja nyt periaatteessa nuo pystyy pesemään muutenkin kokonaan. Täällä nyt on sitä katosta jäänyttä. Mähän näette, kuinka tuon sapi pois. Täytyy nyt kokeilla vaikka ensiksi tuolla ipalla ottaa, eli tuolla Kingin aineella sitä pois tuota likkaa tuosta ja sitten vasta alkaa pesemään sitä. Mutta me ollaan nyt pesseenä, niin katsotaanpa minkä näköisesti niistä tulee. No niin, penkit on kasteltu. Se on kasteltu. Saapi vähän aikaa vaikuttaa tuo aine. Mie viimeksen sitä antanut vaikuttaa ollenkaan. Ja mä ajattelin, että mie pesen tämän nyt. Tämä on aivan hirveän näköinen tämä matto täällä. Että jos vähän tuota saisi puhtaammaksi jo nytten, niin se olisi ihan jees. Tuosta tuokin pois. Täällä on ihan... Tytöllä on jäänyt näköjään omenakotakin sinne. Mutta joo, meillä on tuo nyt pesen sitten. Nyt seuraavaksi. No niin, se alkaisi olemaan siinä. Joka paikka on nyt kasteltu. Toisella puolella on tahranpoistoaineekki laitettu ja tälle puolelle vielä lyön tahranpoistoaineet ja se saa jäädä sinne muhimaan. No penkit on nyt tuolla. Me veän ne vaan pelkästään, tai huuhtelen ne vaan normaalilla vedellä, koska siinä on nyt tahranpoistoainetta, millä laitoin nuihin jo ja se on muhinut jonkun aikaa, niin se tahranpoistoaine vaahtoa ihan tisti, niin pelkällä puhtaalla veillä vaan virutellaan ja katsotaan, lähteekö kuinka paljon kakkaa irti noista penkeistä. No niin, nyt on penkit pesty ja sisätilastakin on pesty. Sitä minä nyt en kuvannut, mutta näyttää huomattavasti puhtaammalta jo nyt. Ja tuolta lähti aivan tosi likainen vesi. Mutta yllättäenkin, siellähän on kurakengillä ja kaikilla mahdollisilla. Sitä minä en vaan käsitä, että miksi ihmiset polttaa autossa tupakkaa. Tämäkin on, joka paikassa on tuommoisia tupakan polttamia reikiä on siellä täällä, tuolla ja penkissäkin oli, en tiedä onko se tupakan polttama vai mikä on, mutta valitettavasti en ymmärrä miksi. Siinä on yksi ja tuollakin on yksi. Noissa kuskein ja vänkärin penkissä ei onneksi ole mitään tupakan polttamia jälkiä. Ainoa haittapuoli on tuo, tai kankaassa tuo reikä tuossa, mutta ilmeisesti tuota kangastakin saapii hommattua nyt tässä sitten jostain kautta. Mutta nämä jätetään nyt kuivamaan ja huomenna palataan sitten tuo johonkin puun kaiketi. No niin, ja minä ajattelin laittaa tämän lämmitysjohon, kun minä haluan puskuriin tehdä enempiä reikiä. Tässä on niin paljon niitä reikiä, niin pannaan se jonnekin tänne näin ja vaikka tonne noin. En tosiaan tiedä, että tulenko mitä lautulla nyt sitten taas ensi talvena ajamaan ollenkaan, niin pannaan se tuohon johonkin ja sitä on nyt tuosta suht kohta helppo vielä käyttää. Ja tätä johtoahan meillä riittää kyllä tuonne. On ihan tuossa se pistoke, mihinkä se pitää tunkia. Tai se
mikä se nyt on. Vastus on ihan tuossa vieressä. Tai siinä, meillä on nyt laittaa tämän tuohon poraamaan jonkunlaista reijät, että me saadaan tuohon kuitenkin tukevasti se kiinni, niin se olisi ihan jees. Jos se olisi vaikka tossa noin, niin se olisi niin siihen olisi vielä ehkä helppo tunkea. Onko tämä 5 milliä? Ei oo, mutta nyt se on. Mikähän kohtaa se niinku olisi järkevin laittaa? Olisiko se niinku siinä? Mä laitan miettiin sen kummemmin näitä juttuja. Perkeekö se jääpi tuo? No jääkö, ei se haittaa. No se tuki tuo toinen. Kai se on satana. Olisiko se siinä? Se on ihan jees. Satanaako on niin pitkä tämä? Noin. Tähän jää vitusti rumaan näköiset ruuit siihen jälään. Ei tämä nyt ole kaunistus nyttenkään tämä vekotin. Se on siinä ja... Kyllä. No niin, ja sitten katsotaan näkyykö siitä edes mitään teille vai ei, mutta tästä mä nyt tämä johto johonkin tänne saa survattua sillä, että se menee. Olisiko se laittaa tosta ahtoputken päältä? No tietenkinhän me voi laittaa tätä tuohonkin. Mutta näettekö te sitä en näe mitään tässä? No niin, toi pitäisi saada tonne noin menemään. Eli se pitäisi tulla niinku noin päinkin vielä. Noin, se on siellä. Sitten tämä pitäisi laittaa ilmeisesti moottorin maahan tai johonkin. Mä ajattelin, että jos tämä nyt vaikka menisi tonne noin, niin se on kaikista paras vaihtoehto varmaan. Tai helpoin vaihtoehto tässä. Käydään se vähän mutkallista ja pannee tuonne noin. Päälle, että se on ihan hyvä. No niin, sepä olisi sinne nyt laitettu. Siinä on muutamat nipparit tuossa, että saadaan... Tämä nyt ei varmaan tarkenna siihen, mihin se pitäisi tarkentaa, mutta siinä on nyt muutamat nipparit tuolla ja johto kulkee mietit, kun me saa sen... Näkyykö se tähän kameraan? Se menee tuolta noin. Katson tuohon ahtoputken päältä sen. Ahtoputken päältä panin menemään ja tonne vetorautaan tonne, taitaa olla mikä tuo nyt on tuo hinausrautaa, niin sinne kiinni. Nyt se on hyvä ja nyt se varmasti pyssyy siellä. No niin, penkit on kuivannut. Paskaa jäi vielä aika paljon, mitä toiseen kertaan vielä pessä ne, mutta kyllä ne tässä vaiheessa saapii olla. Ne on niin hirveä homma kuivattaa nuo vehkeet. Ja tuonnekin jäi, mulla tuli tuonne tommonen läikkä, niin se jäi sinne. Se on öljyä melko varmasti. Mutta kyllä niin paljon puhtaamaton. Tämä kuskinpenkki nyt on ainakin puhtaampi, mutta näkyy, että täälläkin on vielä tuommoista likkaa. Ja sitten tämä on ihan kokonaan vielä tavallaan semmoinen paskasen ruskea. Eli se ei ole harmaa tuo penkki niin kuin se pitäisi olla. Mutta huomenna taas täytyy autoa käyttää, niin täytyy heittää nuo penkit nyt paikalleen. No niin, S-kauden viimeinen jakso oli tässä. Me on saatu penkit pestyä, ainakin osittain, ja moottorin lämmittimen johto asennettua oikein hyvään paikkaan, sitä pystyy käyttämään. Seuraavalla kerralla me luultavasti palaillaan golfin kimpussa, kun me nähdään täällä YouTuben puolella. Mutta mulla ei oikeastaan ole mitään muuta sanottavaa, muuta kuin jos tykkäät videoista, niin muista tilata se kanava ja paina niitä tykäysnappuloita, mitkä löytyy siitä videon alapuolelta. Eipä siinä. Ehkä jotain pientä saattaa olla tulossa tuon S:n tiimoilta vielä, mutta jääköön arvotukseksi. Ei siinä, tältä kertaa. Morjens!